tuolta se näytti, mutta ei se nyt oo kyllä näytä tällä kartalla. Mä arvasin, että kun sä hoidat nää matkaerästelyt, mitä kusee kuitenkin. Joka vasta. Päästiin huoneeseen. Ai, trooppiset. Mä laitan heti tän mun pyyhkeen tän koivan, kun mut on niin kiire lähteä tänään tuolta himasta, niin mulla jää pyyhe vähän märäksi, niin tästä lähdetään kohta biitsille. Ehdottomasti. Se on vissiin toisolta. Näette sitä karttaa vielä mulle. Eikö tässä ole mehjekaranta? Joo, tää piti olla vähän joku isompikin. Se on varmaan tää kuule, just tää dad-ranta. Miks se ranta nyt täällä sitten? Mä sanon nyt tuolla. Musta tuntuu, että sä ohjaat tätä nyt ihan väärin, tätä meidän reittiä. Mä ennenkin suunnistanut, mä sanon, että se on jossain tolla akselilla. Tuus nyt, Mari, oikeesti. Tää meidän viikko menee ihan hukkaan ihan sen takia vaan, että kun me mennään nyt täällä ihan minne sattumaan. Meillä ei ole just niin aikaa. Takkia pois kuule. On niin mukava lammi muutenkin. Oho. Oi. Ihanaa. Siis kato, täällähän tuulee. Tää on tämmönen trooppinen merituuli. Vaikka täällä tuuleekin, niin tää on niin lämmin tää tuuli. Eihän tää, tämähän oli jumalauta sisämaa tää meidän retki. Joo, ei täällä jotain rantaa sitten ollutkaan. Mä en nyt laittanut sitä aurinkorasvaa ollenkaan, kun se sit oikein tartu kumminkaan se aurinko, sitä rupee hirveästi läträinen. No sehän pilaa tän koko. Niin. Vaikka se tänään onkin vähän punottaa, niin kyllä se siitä rusketukseksi puuttuu. Ai että onks missä sun johtaja? Se oli mun kyllä se. Ai että ei muuta kuin kippis. Lomamatkalle. Lomamatkalle, ei muuta nyt kuin 1-2 ja lomatunnelmaksi. Kyllä. Kyllä tää tästä lähtee. Mati, hei vähän tota. Annaks sitä mun laukkuun? Kato, mä otin meille vähän ruisleipää mukaan kans. Otitko hiukapalaa? Mä otin, kun ei se kato, täällä on sitä vaaleet leipää, niin siitähän menee vatsi sit ihan sekaisin. Eikä kato, uskalla yhtään syödä. Mä otin ihan reaaliin, niin tässä just niitä jyviäkin. Niin. Saa niitä, otaks sä palasen? Otan siitä. Tos. Kiitos. Säästellään ettei. Säästellään. Illalla me keitetään hernekeitot tossa hotellihuoneessa ja sit vähän valmistaudutaan yöllä. Sä otit noi tukisukat sitten, lintusukat vielä tänne. Kato, kun mä ajattelin, että ei tuu just niitä suonikohjuja, niin mä ajattelin, että mä pidän näitä nyt tän lomaa ja ikävästi otti tuossa lentokoneessa vähän. Joo. Kumminkin kauan, 2 tuntia, kesti se lento. No onks teillä mitään niinku lämmintä päällä välillä? Meillä on lämmikettä. Ai jaa. Onks tää niinku riemulla vaan rivien? Me ajateltiin, kun noi etelämatkat on kumminkin niin kalliita, niin kyllähän tääkin saa ihan tän etelän fiiliksi. No ihan hyvin. Joo. Tämähän on, tää on hölpöitä, mitä mä oon ikinä nähnyt. No ei olkaa siinä vaikka iltaan äsken. Aamulla mä tuut tsiikaan teille. Illalla mennään diskoon vaivaan. Ette pysty. Mika ilta. Eiks sä lento lähde 4 tunnin päästä? Pemoski. Sun on tosi kiva tulee. Onks meillä mitään juokaa? Otetaan, mennään makkariin vielä. Vähän eputtaa. Pakataan aamulla sitten. Puidaan tää koko viikko. Niin hyvä reis. Tuu Mari. Meillä on sit hei vielä se aallopari piikki maksamassa, mutta... Kuka se maksaa? En mä tiedä, maksetaan se sitten sua jotenkin. En mä tiedä. En makseta sille. Mä menen ehkä johonkin pornomessuun ja vähän tekee rahaa siihen. Mitä tekee, jos on kutsannut juuri? En mä tiedä. Onneks Mari laitettiin nää tatuoinnit näistä semmoista hieman? Tää oli hauska idea. Se on kumminkin molemmat nyt oltu siellä talossa näkki, mutta sä laitat vähän isomman ja haaleamman. Joskus mä haluun niinku, et se näkyy. Jotenkin nyt kumminkin tuntuu siltä, että on vähän niinku se liian silmin päin. Mulla on vähän sama fiilis ollut.
Onko? Jo viikon. Joo.